Simo, iso viikko jälleen kerran edessä, mutta palataan hetkeksi vielä ajassa taaksepäin tuohon viime viikonlopun HJK-otteluun. Sinällään myöskin isojen panosten peli, mutta toisaalta pelin muiden joukossa. Miten tyytyväinen olit omien sijoitteisiin tuossa HJK-matsissa? No totta kai, kun katsoo isossa kuvassa, niin hakee vieraspiste Helsingistä, niin se oli varmaan ihan ok. Ja kun katsoo matsin jälkeen, niin me oltiin erinomaisia ekalla jaksolla. Tokalla jaksolla tiedettiin, että joudutaan vähän kärsimään, että pystytäänkö pitää HJK maalipaikoista pois. Ei pystytty, sai yhden pilkun, 1-1. Ehkä lopussa oli meilläkin muutama paikka siinä. Että varmaan molemmat joukkueet voi tietyllä tavalla ajatella, että vähän pettyneitä, mutta sitten molemmat joukkueet ihan tyytyväisiä, että saatiin se piste. Ja kaksi kovaa jengiä siinä ja moni ylpeä, mitä meidän jätkät on tehnyt niin jo pitkän aikaa sillä. Ja me halutaan pelaa kovia pelejä, me halutaan pelaa isoja pelejä, me halutaan pelaa pelejä, missä meitä testataan, ja se on makeita, että nämä pelit jatkuu. Jatkuvat tosiaan torstaina nyt sitten euroottelulla ja sitten taas sunnuntaina jälleen iso peli Veikkausliigassa kotikentällä, niin eroaako oikeastaan tämän viikon tietynlaiset valmistautumiset millään tavalla normaalista? No sanotaan näin, että ei olemassa nyt kuin torstai asti tähän europeliin, ja tämä europelihän tämä on hieno peli, ja minkä takia tämä hieno peli? Tämä on se palkinto kaikista kovasta duunista, mitä me tehtiin viime vuonna. Että päästiin pelaamaan tätä Eurooppa-kilpailua. Ja me tullaan nauttimaan siitä niin paljon kuin me halutaan. Vastaan tulee erittäin kova jengi. Joukkueessa on paljon yksilötaitoa, tosi vaarallisia hyökkäämään. Mutta niin kuin sanoin, tämä on se palkinto viime kaudesta. Ja sitten torstain jälkeen ruvetaan pelaamaan taas Veikkausliigaa yhden pelin verran, missä me halutaan taistella isoista asioista ja ehkä mahdollista ensi vuoden europeleistä, mutta nämä kaksi on ihan erilaista asiaa, mutta se on kova jengin merkki. Se on, niin kuin mä koko ajan sanonut, että pelata kolme kilpailua saman aikaan. Että on Suomen kappi, on Veikkausliiga, on europelit. Huippujengit pelaa niin ja ne pelaa paljon pelejä ja me halutaan olla, me ollaan huippujengiä ja siksi me pelataan monta kilpailua samaan aikaan. Niin, luonnehditkin tuossa jo tulevaa eurovastusta ja FC Dilaa jo hieman, niin ehkä löytyykö tälle joukkueelle mitään läheistä verrattuna kenties Veikkausliigasta? No tietysti kulttuurit ja kontekstit vaihtelee niin paljon sillä lailla, mutta ehdottomasti laadukas joukkue, kun on päässyt, ne on monta vuotta ollut Euroopassa ja pärjännyt laadukkaita brasilialaisia pelaajia, pallotaitoa, tietään vähän ton kulttuurin noista maista, että he tulee tekemään mitä tahansa voittaakseen. Ja se täytyy kuitenkin muistaa, että europeli, tässä on kaksi osaottelua. Et tietyllä tavalla, jos verrattaisiin, mitä he todennäköisesti tulee tekemään ekassa pelissä vieraskentälle, on, että he puolustaa niin tarkasti kuin heidän DNA:ssa on mahdollista, kun he haluaa koko ajan hyökätä, yrittää iskeä meitä vastahyökkäyksillä ja ajattelee, että he pystyvät ratkaisemaan tämän otteluparin omassa kotiottelussaan. No mitä se tekee sitten meille? Että meidän tietyllä tavalla pitää muistaa, että kaksi osaottelua. Isoin asia on se, että meillä on pelattavaa, kun mennään toiseen osaotteluun. On se sitten, että meillä on selkeä johtoasema, on sitten ollaan tasatilanteessa, että peli ratkeaa siellä. Meidän täytyy niin pelata tämä peli täällä. Ja totta kai meidän hienoja fani edessä täällä Väre-areenalla, niin pelataan meidän peliä. Mikä on meidän peli? Halutaan kontrolloida pelin pallon kanssa, halutaan painaa vastustaja alas. Mutta samalla hetkellä täytyy kuitenkin muistaa, että se ottelun sisäinen tasapaino täytyy olla siellä, ja meidän täytyy puolustaa ne vastahyökkäykset hyvin. Ja todennäköisesti, kun on laadukas joukkue vastassa, niin tulee myös hetkiä, että meidän pitää puolustaa meidän omaa maaliin syvältä ja tehdä kurinalaisesti ja sitoutuneesti noi hommat, niin kuin me ollaan aina tehtykään. Mutta nämä on niitä pelejä, että näistä saa nauttia. Tietyllä tavalla ollaan saatu paljon tietoa vastustajasta, mutta tietyllä tavalla kuitenkin uusi vastustaja, että nämä on hienoja hetki. Pari uutta pelaajaa ovat myöskin tulleet tuon joukkueeseen mukaan, Filip Alén, siis Christian ja tuo Jensen. He pääsivät pelaamaan tuossa heinäkuun puolivälissä, niin minkälaiset tuoreimmat kasvot nyt sitten oikeastaan on ja mitä he ovat tähän joukkueeseen tuoneet? Me ollaan parempi joukkue Filipin ja Christianin kanssa, ehdottomasti. Laadukkaat pelaajia, ja mikä oli tosi tärkeää mulle ja meidän tapa tehdä asioita, että molemmat on hyviä persoonia. Molemmat on persoonia, jotka haluaa voittaa peliä. Molemmat on persoonia, jotka haluaa auttaa joukkuetta pelaa paremmin ja ymmärtää sen kautta, että jokainen yksilö näyttää paremmalta. Ja on todella innossa, kun tuo ikkuna aukeaa, että saadaan vahvistusta tähän meidän todella vahvaan joukkueeseen. Ja ollaan taas vahvempi joukkue ja tulee hieno syksy.